Pieni varoituksen sana. Moni varmaan jo tiesikin, mutta sanotaan minun. Älkää pistäkö kupariesineitä etikkaliemeä. Tämähän oikein innostu. Nyt purkamaan tota, mitä tuo nyt sitten onkin, minä tiedän. Tota vihreitä tuolta ulos. Nappikin rupes pikkusen vihertää. Ja sokeena kiva tehdä hommia, kun ei näe yhtään mitä. Pennikin on vähän ruvennut homehtumaan. Kupari ei tykkää tosta. Tosta noin. Etikasta. Pitäis koittaa varmaan putkimiestä, niin kuin se yksi isäntä koitteli alumiinille. Sekin kyllä syövytti, mutta katsotaan, mitä se tekisi kuparille tässä myöhemmin, seuraavalla videolla, tai seuraavalla ehkä, joskus. Tsemppiä!